Perjantai tulee tänään. Kerrohan vähän aamun tunnelmista. Sä söit tossa vähän kanaa ja salaattia ja näin poispäin, että oliko hyvää? Täytyy nyt... Kyllä. Mä söin leivät ja sä söit salaatit. Olo on väsynyt, mutta onnellinen. Kyllä. Kyllään. Niin. Kello on tosiaan, tossa ollaan nyt tää yö tässä valvottu ja ihmetelty ja näin poispäin. Ja tässä on tässä videota nyt tullutkin ihan mukavasti tälle yön aikana, että tässä tulee taas yksi sitten jälleen kerran. Ja omaisuus on aika tarkkaa inventoitu, nyt on päässyt turhasta krääsästä eroon. Sun piti käydä vielä katsoa jotain kauppia. Aa joo, muutama kätkö taitaa olla vielä kattu. Niin, kyllä, mut silleen. Kiitoksia sinulle ihmeessä. Täällä oli ollos, hyvä vaan. Ihan iso laatikko, jos lähdetään käymään katsomassa, niin tässä on tämmönen. Tää on roinaa täynnä ja sit on vähän isompaa vehettä ja samankokoista ja lähinnä, että käyttöohjeitakin löytyy täältä vielä tuohon laitteeseen, niin kuin sen voisi lyödä jollakin tuohon kiinni vaikka. Mutta en mä tarvii, kun osaan varmasti kyllä käyttää ilman ohjeitakin kyllä. Että mä en koskaan lue ohjeita, vaikka ne tulisi mukaan, että se on niin kuin lähinnä ihan turhaa, mutta kumminkin. Täällähän tätä tavaraa sitten riittää ollakin, että aika lailla tarpeeksi. Semmosta aamun meininkiä lähinnä tässä ja näin poispäin. Jatketaan. Kyllä.